Mutta että nyt tämä käytännön kuvio olisi semmoinen, että ensiksi minä pidän esityksen, jossa mä esitän näitä argumentteja tämän akvaarioelämän puolesta. Eli, tähän menee noin suurin piirtein, yritetään pysyä suunnilleen 10 minuutissa. Ja sitten Petteri esittää niin kuin näkökulmaa siitä, että miksi tietosuoja on tärkeä. Ja sitten katsotaan, että mä voin ehkä esittää ihan lyhyesti jonkunlaisen vielä kommentin siihen sun puheenvuoros, mutta yritetään pysyä hyvin niin kuin tämmöisessä. Sirkka saa nyt olla tiukkana sitten, että ei aikaa mene liikaa. Ja no sitten sen jälkeen tapahtuu ja sitä, että katsotaan nyt minkälainen kaos siitä tulee. Mutta siis idea oli se, että me ikään kuin, meillä on puolet tässä huoneessa. Siinä on tietysti periaatteessa toi käytäväkin voisi olla, mutta se on nyt tietysti liippuu vähän mitä te ajattelette. Mutta että te siirrytte sille puolelle, joka teidän mielestä on niin kuin esittänyt vahvempia argumentteja. Ja tämän jälkeen tulee yleisökeskustelu. Eli siis kukin saa esittää tietysti kummalta kantilta vaan sitten yleisöstä puheenvuoroja. Ja kun tämä yleisökeskustelu on loppunut, se on suunnilleen semmoinen parikymmentä minuuttia tämä yleisökeskustelu, sitten tulee uusi siirtymä. Ihmiset saa siirtyä niin kuin pitävätkö entiset paikkansa tai haluatko ikään kuin vaihtaa puolta. Ja lopuksi tulee sitten vielä meidän molempien tekemä eräänlainen semmoinen, kun tässä oli, täällä ei Olli Hietasta, taida olla paikalla vielä. Mutta Olli oli erityisesti sitä mieltä, että on tärkeää, että me tehdään tämmöinen synteesi, eli kumpikin vielä nyt sitten ikään kuin yrittää katsoa toisen kannalta. Mutta ei tätä tietysti pidä ottaa niin kuin liian tämmöisenä juhlallisena. Mutta kokeillaan nyt, miten tämä onnistuu. Ja tämä on nyt ensimmäinen, ja näitä samantyyppisiä yritetään nyt sitten nämä muutkin. Tämä on hyvin kokeellista, mutta lisään vielä, että tämä on antiikin Kreikassa, oli niin kutsuttu peripateettinen koulukunta, jossa todettiin hyvin tärkeäksi, että itse asiassa, että kun fyysisesti liikkuu, voidaan jopa miettiä paremmin, kun argumentteja kuullaan ja keskustellaan ja liikutaan samaan aikaan. Ja te rakennatte tätä myöskin omilla argumenteillanne. Joo, ja siis siinä toisessa vaiheessa se tulee nimenomaan, te tuutte ikään kuin mukaan argumentoimaan. Että se on nyt se idea. Joo, aloitetaan. Okei, mutta aloitetaan. Eli todellakin. No, mä puolustan tätä akvaarioelämää kahdesta näkökulmasta. Eli toinen on se, että miksi akvaarioelämä olisi yleisen edun kannalta hyvää ja toisaalta miksi se olisi kunkin oman edun kannalta hyvää. Ja tämän yleisen edun kannalta, niin se, mitä Mikakin esittää tässä kirjassaan, on se, että tarvitaan tämmöistä vallan valvontaa. Eli on oltava mahdollisuus siihen, että niin kuin Mika tämän ilmaisee, että suurten petokalojen pitää näkyä, pienillä voi olla piilopaikkoja. Tämä tietysti vähän liittyy sitten myöskin siitä, että mistä suunnasta sitä akvaariota päästetään ketäkin katselemaan. Mutta tämä idea, että vallanpitäjien erityisesti pitäisi pystyä näkymään, joka on niin kuin tärkeää ja oikeastaan siihen liittyy nyt sitten myöskin tuo viimeinen kohta aivan keskeisesti, että demokratia ilman rehellistä tiedonvälitystä on kuollut kirjain. No sitten toinen tämmöinen yleisen edun kannalta tärkeä näkökohta on se, että tieto pääsee leviämään. Eli opitaan toisten virheistä ja onnistumisesta. Tietyllä lailla tietysti voi sanoa, että opitaan omistakin virheistä, mutta nyt kun tämä on tätä, ne nähdään muutenkin, mutta nyt erityisesti tiedon leviämisen kautta opitaan toisten virheistä. No sitten vielä yleisen edun kannalta tärkeää on se, että kriittistä ajattelua ei ole ilman kritiikkiä. Eli vältetään tätä gruptinkkiä, eli tietynlaista itsetyytyväisyyttä siitä, että kun me ollaan omassa porukassa ja ymmärretään kaikki asiat hyvin, niin tehdään itse asiassa suuria virheitä. Tästähän on esimerkiksi Nokiaa syytetty, että se sulki itsensä niin paljon, että se teki semmoisia niin kuin tavallaan aika, ainakin jälkikäteen ajatellen aika niin kuin typeriä ratkaisuja joissakin vaiheessa. No, sitten jos katsotaan tätä
akvaarioelämää niin kuin oman edun kannalta. Niin, ja tämä liittyy nyt aika paljon sitten internettiin ylipäätään. Eli siellähän aika paljon niin kuin se näkyvyys muodostuu siitä, kuinka niin kuin oma itse näkyy siellä, tai kuka ikään kuin kirjoittaa sinusta. Ja jos rupeaa salailemaan, niin silloin luovuttaa tavallaan näkyvyytensä muille, eli pahimmassa tapauksessa näille parjaajille. Eli jos on tämmöinen vihamies, niin se sitten pystyy tätä tällä lailla ikään kuin käyttämään. Eli on parempi olla ikään kuin näkyvissä tässä mielessä. Eli kertomalla paljon itsestään ottaa käsityksen itsestään tietyllä lailla haltuunsa siellä internetistä. Ja voi myös ajatella sillä lailla, että kun tekee jonkun, ja tästähän puhutaan, että jos sä teet joskus nuoruudessasi jonkun erehdyksen, niin sä sitten löydät sen edestäsi joskus 20 vuotta myöhemmin. Niin voi ajatella, että jos sen myöntää ja lähtee siitä kirjoittamaan, niin silloin tietyllä lailla saa sen käsitellyksi ja ikään kuin voisiko sanoa rokotetuksi itsensä sitä vastaan, että se tulee joskus vastaan. Eli voi tässä mielessä haastaa ne juorut ja huhut ja voi kumota tämmöiset perättömyydet. Ja voisi sanoa, että kun on eräällä lailla tämmöisen oman henkisen kasvunkin kannalta voi olla hyödyllistä, että tämä palaute tulee, eli puutteensa tunnistaen niiden kanssa oppii paremmin elämään. Eli tämä oli nyt minun ensimmäinen teesini, eli sä saat tästä. Petteri Järvinen jatkaa, pyydän siirtymään tuolle puolelle. Petteri on maamme tunnetuimpiin kuuluva tietokirjailija tietotekniikan, tietoyhteiskunnan ja tietosuojan alalla. Joko otat sen tai tämän? Tämäkin varmaan. Se voidaan vaihdella, niin sä saat pitää koko ajan sitä. Mä voin pitää tätä. Vähän aikaa. Miten vaan vaikeammaksi saadaan. No niin, kuuluuko ääniä, näkyykö kuva? Iltaa kaikille. Minun muutama kalvosettini löytyy, kun ei ole oma kone, niin täytyy avata se tuolta. Alkaa tuosta. Tuossa on yhteystietoja ja painottuvat sosiaalisen median puolelle kovasti. Nykyään sosiaalinen media on ehkä se pääasiallinen mielipiteiden vaihtokanava entisen sähköpostin sijaan. Tämä teema, mikä meillä on, niin yksityisyys on hyvin vanha aihe. Me kuvitellaan helposti, että se on syntynyt nyt tässä 90-luvulla, 2000-luvulla, kun on tullut tietokoneet. Mutta oikeastaan yksi syy siihen, minkä takia mä tein näistä kirjan jokunen vuosi sitten, oli mun eläkkeellä oleva tuttavani, joka antoi mulle tällaisen vasemmalla näkyvän kirjan, The Privacy Invaders, jonka hän oli ostanut Lontoosta joskus 60-luvun puolivälissä, ja se on Amerikassa kustannettu vuonna 64, ja siellä oli ihan kaikki nämä samat elementit, millä tavalla pidetään kiinni yksityisyydestä, miten kauppiaat on kiinnostuneet vakoilemaan meitä. Toki silloin teknologiat oli ihan toisenlaisia, mutta ihan ne samat peruskäsitteet, seuranta, kaupallinen hyöty, valtiollinen hyöty, ihmisten halu pitää kiinni omasta yksityisyydestään, ne on siis tosi vanhoja keksintöjä, 50 vuotta ainakin. 70-luvulla oli Suomen Kuvalehdessä juttu, uhkaako tietopankki ihmisen yksityiselämää, puhutaan vanhoilla käsitteillä, näytetään erikoinen kuva, ton ilmeisesti pitäisi kuvata jotain pelottavaa hirviötä, mutta se on lähinnä säälittävä tietokoneen grafiikka, josta mulle tulee mieleen ihmisen keuhkot, eikä mikään sarvipää. Mutta vaikka meitä naurattaa siis tämä esillepano ja tämä tapa, jolla ne asiat on silloin esitetty, niin tämä idea on ihan sama. Ja kun palataan tämän päivän tilanteeseen, niin en usko, että tässä kovin suurta muutosta tapahtuu jatkossakaan. Meillä on edelleen tämä vastakkainasettelu, ihmiset haluavat pitää oman yksityisyytensä, ja mun väite on, että heillä on siihen entistä paremmat keinot, heillä on entistä enemmän osaamista siihen, ja tilanne on monella muullakin tavalla paljon ratkaisevampi kuin aikaisemmin, jolloin on ehkä jouduttu menemään poliitikkojen ehdoilla. Nyt joudutaan menemään markkinoiden ehdoilla. Tuossa oli kysymys siitä, että tuleeko tällainen akvaariomalli vai ei. Sitähän ei voida meille antaa mistään ylhäältä, vaan me itse valitaan, minkälainen yhteiskunta, minkälainen tietoverkko, minkälainen arkipäivä
me itse tehdään ja mehän se päätetään. Ja mä taas sitten väitän, että me tullaan painottamaan yksityisyyttä ja näkemään siinä ihan uudenlaista arvoa, joka vaan korostuu tässä uudessa kehityksessä. Mä itse uskon, että yksityisyys on uusi vihreä. Ihmiset havahtuu yksityisyyden katoamiseen ja siitä seuraaviin ongelmiin samalla tavalla kuin 60-70-luvun vaihteessa havahduttiin DDT:hen ja ympäristömyrkkyihin ja koko tähän kehitykseen, josta sitten syntyi Koijärvi ja luonnonsuojeluliike, ja jota puolueet sitten ottivat omaan agendaansa 80-luvulla ja syntyi vihreä puolue, ja nykyään kaikki puolueet on yhtä vihreitä. Mä uskon, että tässä tulee käymään samalla tavalla. Jokainen puolue tulee 5 vuoden sisällä tekemään oman ohjelman yksityisyyden puolustamiseksi, ja tällä tavalla nämä kysymykset, joista me nyt täällä käsitellään sopivasti futuristisesti tulevaisuutta ennakoiden, niin nämä nousee vielä yleiseen argumentointiin, keskusteluun, ja silloin näiden merkitys ja julkisuus on ihan toista kuin tänä päivänä. Eli voi sanoa, että yksityisyydestä tulee ympäristön suojelun kaltainen arvo puolueille. Tämä yksityisyys on tällä hetkellä ehkä vähän huonossa huudossa, ja osittain se johtuu siitä, että tähän liittyy ylilyöntejä. Esimerkiksi tietosuojavaltuutettu on puolustanut hyvinkin kiivaasti välillä äärimmäisyyksiin mennen tiettyjä asioita. Esimerkiksi hänen mielestään hautakiviä ei saa valokuvata, koska se loukkaa yksityisyyttä. Tai kirkon kirjoista ei saa luovuttaa 100 vuotta sitten eläneiden sukulaisten tietoja, koska se loukkaa kuolleiden yksityisyyttä. Tällaiset tavallaan äärimmäisyyteen menevät mielipiteet on haitallisia, ja kun ne karsitaan pois, niin sinne jää se semmoinen todellinen yksityisyys, mistä ihmiset on valmiita maksamaan ja mitä ne on valmiita arvostamaan. Ja kun me tänä päivänä katsotaan ihmisten toimintaa, niin tämä yksityisyyshän ei ole kovin suuressa arvossa vielä, ja mä itse luulen, että se johtuu siitä, että yksityisyys on liian yksityistä. Että yksityisyys ei ole samalla tavalla ulospäin näkyvä asia, eikä samalla lailla muotitermi kuin on joku ympäristönsuojelu tai hiilijalanjälki tai vihreys, josta puhutaan joka päivä. Me voidaan näyttää omaa, siis hyvää kansalaisuuttamme, sitä, että me ollaan hyviä ihmisiä muille tekemällä tiettyjä ekologisia valintoja. Mutta nämä yksityisasiat eivät ole samalla tavalla vielä keskustelussa, eikä niillä omilla valinnoilla voi samalla tavalla luoda itselleen tietynlaista imagoa, ja sen takia näistä tulee kiinnostavia, suurta yleisöä kiinnostavia, vasta sitten, kun ne tulee riittävän julkisiksi ja tulee mukaan puolueiden ynnä muiden agendoille. Jos ihmiset haluavat yksityisyyttä, niin kuin mä uskon, että ne haluaa, tehdään kohta koe, niin niillä on siihen ensimmäistä kertaa mahdollisuudet. Teistä jokainen on jo 10 vuotta surffannut täysin yksityisesti. SSL-tekniikalla. Se on loistava esimerkki siitä, miten teknisesti aika mutkikas asia, itse asiassa melkein 20 vuotta, jos pioneerit otetaan huomioon. Teknisesti mutkikas asia, salaustekniikka, avainten hallinta, julkisen ja yksityisen avaimen problematiikka, miten se voidaan tuotteistaa ja tehdä sitä niin helppokäyttöistä, että jokainen taunokin osaa sillä selaimellaan suojata oman liikenteensä. Kun tällaiset vastaavat tekniikat tulee kaikkeen nettikäyttöön, niin silloin tämä asia pitkälti ratkeaa teknisin keinoin, että ihmisen ei tarvitse itse olla insinööri eikä käyttää mitään tuurverkkoja eikä tällaisia teknisiä virityksiä, mitä vielä tänä päivänä tarvitaan. Jos maailma olisi akvaario, niin mitä siitä seuraisi? Minkälainen olisi maailma ilman salaisuuksia? Jos kaikki todella tietäisi kaiken, eikä kukaan voisi salata mitään, no ensinnäkin Nokia-vertaus. Nokiahan olisi konkurssissa, mutta niin olisi kyllä Applekin. Koska niiden taloudellinen menestys, koko taloudellisen lisäarvon käsite, ainakin tällä teknisellä puolella, liittyy tuotekehitykseen ja tuotesalaisuuksiin. Että jos oikeasti mentäisiin sellaiseen täydelliseen läpinäkyvyyteen, niin silloin Nokia olisi tehnyt konkurssin jo ajat sitten, ja niin oli Applekin. Okei, ehkä maailma olisi parempi paikka, mutta ainakin se olisi erilainen. Tai jos mietitään, että yritysten lisäksi valtioilla ei olisi salaisuuksia, jos WikiLeaks olisi joka paikassa. Kaikki valtioiden päätökset ja suunnitelmat olisi kaikkien luettavissa, niin minkälaisia yhteiskuntia meillä silloin olisi? Mä väitän, että se olisi todellinen dystopia. Meidän elämä perustuu salaisuuksiin. Odottakaa vaan, kun tulee jotain isoja, vakavia tietovuoto-uutisia. Vielä sellaisia ei ole ainakaan Suomessa tapahtunut. Mutta sitten kun joku sormenjälkirekisteri vuodetaan internettiin
tai ihmisten sairaskertomukset levitetään nettiin, niin arvatkaa vaan, näkeekö ihmiset sen jälkeen arvoa tässä yksityisyydessä. Alkavatko he vaatia tämän suojelemista? Ihan varmasti alkavat. Nyt tehdään se koe. Kuinka monella teistä on jotain salattavaa? Käsi ylös. Melkein jokaisella on. No niin, nyt näyttää akvaarion kannalta aika huonolta. No kysytään toisinpäin. Kuinka moni teistä haluaisi tietää mun salaisuudet, joita mä en halua kertoa? Kuinka moni olisi kiinnostunut? Ihan rohkeasti saa sanoa. Muutama utelis. Mä luulen, että loppujen lopuksi kovinkaan moni ihminen ei halua tietää toisen salaisuuksia. Se on ihmiselle luontaista sekä pitää omat salaisuudet että tuntea tietynlaista niin kuin hienovaraisuutta, että okei, sullakin on varmaan jotain, mitä sä et halua kertoa, ja ihan oikeasti mä en halua edes tietää. Seiskalehti, hymy, nettiuutiset, ne ylittää sen kynnyksen, ne kertoo asioita, mistä me ei oikeasti haluta edes kuulla, ja siksi mä ainakin skippaan kaikki ne otsikot yli. Joo, eli hyvin vakuuttavia argumentteja tällä vastapuolella kyllä, mutta minusta tämä liittyy myöskin siihen, että tietysti on ihan selvä asia, että on tämmöisiä niin kuin, todella tämmöisiä, esimerkiksi se, että mitä sulla kotona on ja tämän tyyppisiä asioita, jotka niin kuin, on syytä salata. Ja siis siihen liittyy tietysti sitten se, että ihmisten pitää oppia elämään tässä järjestelmässä. Eli ei, että meillä on ikään kuin kaksi tilaa. Meillä on aina tämmöinen julkinen tila, joka kanssa pitää oppia elämään. Eli toisin sanoen, että se on ja tämähän on ollut nyt sitten tietysti niin kuin Facebookissa ja näissä ongelma, että me ikään kuin tuodaan sille julkiselle tilalle sellaista, mitä me ei haluta itsestämme tuoda sinne. Eli on ihan luonnollista, että meidän pitäisi ikään kuin oppia pikemminkin siihen, että me ei tuoda tätä aineistoa, mutta että se, mikä tulee sinne aineistona, ja joka tietysti sitten tulee myöskin, jos me ajatellaan poliittisia päätöksentekijöitä, joka voidaan suorastaan velvoittaa tulemaan. Me tiedetään nyt esimerkiksi nämä palkkakysymykset niin kuin valtionomisteisista yrityksistä ja niin edelleen. Eli voidaan jaotella asiat niin kuin selkeästi semmoisiin asioihin, jotka niin kuin kuuluu sille julkiselle tilalle. Ja niin kuin tältä osin minusta on todella tärkeää, että tämä julkisuusperiaate säilyy. Ja niin kuin se Mika tuossa toteaa, niin pienille kaloille pitäisi olla näitä suojapaikkoja. Ja mä olen täsmälleen samaa mieltä tästä asiasta, että pienille kaloille pitää olla suojapaikkoja. Ja jos sitä pystytään tietoteknisesti tekemään, niin todella hyvä juttu. No niin, mutta nyt sitten katsotaan. Eli tämä on minun puoleni ja tämä on... Kuka siirtyy minnekään, eikä kukaan siirry minnekään. Tämä on... No se on suunnilleen nyt siinä. Katsotaan nyt, miten täyttää siltä, että olen alakynnessä toistaiseksi, mutta No, näyttää toistaiseksi tuolirakenne vastaavan, niin kun sä siirryt keskelle, kun sä menät. Ei, nyt täytyy, jompikumpi täytyy ottaa kantaa, että... Aha, Aleksikin hei, se on keskellä vai? Mene vaan, saa mennä istumaan, nyt näyttää, että tuolit riittää hyvin, koska tää mun puoleni on selvästi tappiolla tässä tällä hetkellä, että okei, että raja kulkee siis tässä nyt. No niin. Okei, mutta nyt on teidän paikkanne vaikuttaa asioihin. Jos nyt kaikki on siirtynyt sinne, mitkä on halunnut, että onnittelut vastapuolelle. Kiitos. Salaisuudet rules. Joo, eli nyt saa argumentoida. Siinä on ensimmäinen argumentti. Joo, hei. Mun nimi on Janne Tapper. Mun mielestä tämä vastakkaisasetelma on vähän ongelmallinen, koska näyttää siltä, että te puhutte mun mielestä vähän kahdesta eri asiasta, jotka eivät kohtaa. Että jos käytetään tätä Mannermaan kalavertausta, niin
niin mun mielestä näyttää vähän siltä, että tämä Osmo tuottaa niinku semmoisia asioita, kuten esimerkiksi sveitsiläiset pankkitilit tai New Jerseyn pankkitilitiedot pitäisi saada julkisiksi. Näitä voisi kutsua isoiksi kaloiksi. Mä kannatan sitä. Mutta se ei ole yhtään yhteismitallinen asia sille, että onko mun tiedot, joka olen tämmöinen pieni kala, aika pieni kala, niin onko ne, näillä asioilla ei ole mitään tekemistä toistensa kanssa. Ja mun mielestä niitä ei niinku ikään kuin, teillä olisi pitänyt määritellä tarkemmin, mitä te tarkoitatte, miten te määrittelette yksityisyyden. Hyvä, kiitos kysymyksestä. Haluaako Petteri vaikka vastata ensin? Joo, mutta okei, selvä. Voitte tekin sitten sanoa kyllä tuohon vastauksen. Niin, kyllä. Mun mielestä me puhutaan taas ihan samasta asiasta. Sun mielestä me puhutaan eri asiasta. Musta me puhutaan samasta asiasta, mutta kyse on siitä, että mihin, siis meillä on niinku kaksi ääripäätä. On se yksityinen, tavallinen ihminen ja sitten on ne pankit ja valtiot. Ja johonkin täytyy vetää se raja, missä alkaa pieni kala ja missä on iso kala. Ja nyt on vaan kyse siitä, että vedetäänkö me se raja enemmän sinne isojen kalojen kohdalle vai enemmän tänne pienten kalojen kohdalle. Niin mun mielestä me puhutaan samasta asiasta, me puhutaan pikemmin janasta, missä on se oikea kohta. Hyvä, kiitos. Tuolla on Juhani. Mä vaan ajattelin terminologiaa, että ehkä sen takia julkinen onkin nimellä julkinen ja yksityinen on nimellä yksityinen. Ehkä sillä on jotain tekemistä tämän kanssa. Joo, musta tähän varsinkin Facebookiin liittyy myös semmoinen asia, että se teknologia itse tuottaa, niin kun, tai sanotaan, että niin kun vähän kummankin puhet odottaa sitä, että on hirveän valistuneita käyttäjiä, mutta siellä on kuitenkin alakoululaisista alkaen kaikenlaisiin mummoihin ja muihin, jotka ikään kuin räpiköiden käyttää sitä tietämättä mitä kaikkea siitä seuraa. Ja niin kuin, sehän on tietenkin tällä tietotekniikkapuolella ollut periaate koko ajan, että tehdään vaan beta-versioita ja sitten ne pikkuhiljaa paranee toisin kuin esimerkiksi autoliikenteessä, että yritetään tehdä kunnon autot valmiiksi, jossa on kaikki suojaukset. Että nyt Petterikin tässä sanoi, että no joskus sitten te heräätte ja sitten siitä tulee niin kuin kaupallinen tuote tästä suojauksesta. Että musta on niin kuin tärkeä nähdä, että missä hengessä ja millä reunaehdoilla se teknologia on rakennettu, ja tässä kohti on valitettavasti niin, että ymmärtämättömille ihmisille tämä on, voi olla aikamoinen loukku. Hyvä, kiitos. Kyllä mä annan kommentointimahdollisuuden. Haluaako Petteri? Haluatko Osmo kommentoida vai jatketaanko? Sulla on mikki siinä. Teknologia ruleessa. Niin, tässä tietysti on nyt tämä kysymys juuri, että minkä tyyppiset asiat on niitä, ja tämä lasten niin kuin suojelu. No niin, okei. Eli kysymys siitä, että minkä tyyppiset asiat on niitä, joille pitäisi tämä mahdollisuus niin kuin olla salassa, tai mihin se raja vedetään. Ja minusta niin kuin sellainen tärkeä, jota minä nyt toisen kerran niin kuin tässä vähän haluan korostaa, on se, että meidän pitäisi ikään kuin selkeästi määritellä tämmöinen julkinen tila ja sen periaatteet. Eli siis tavallaan se, että sitten kun sä olet julkisessa tilassa, niin silloin sä tiedät sen, että tämä on sellaista, minkä kanssa joudut elämään. Ja tietysti me voidaan ajatella, että tämmöiset ymmärtämättömät henkilöt, juuri niin kuin ne lapset, jotka eivät tiedä sitä, niin ensinnäkin heille pitäisi opettaa se tietysti selkeämmin, että nyt he ovat tässä julkisessa tilassa. Ja sitähän tietysti yritetään koulussa tehdäkin. Mutta sitten minusta hyvin tärkeä asia on se, että jotkut voidaan velvoittaa olemaan siinä julkisessa tilassa. Ja tämähän oli nyt se, mitä esimerkiksi tehdään sitten näiden yritysjohtajienkin tapauksessa. Eli meillä pitäisi tavallaan olla tässä mielessä selkeästi määriteltynä nämä pelisäännöt. Ja tässä hengessä mä puolustan tätä akvaarioelämää. Selvä, kiitos Osmo. Tässä on nyt kaksi puheenvuoroa pyydetty. Ensin Auvo Sarma. Niin tuossa. Hyvä. No, ehkä tämä on vähän niin kuin
Ehkä täällä nyt saa siirtyäkin sitten, jos haluaa. Varsinkin, jos tälle puolelle siirtyy. Mä en siirry minnekään, niin kun mä käytän tätä puheenvuoroa. Tuossa aikaisemmin oli puhetta tietosuojasta ja tietosuojavaltuutetun maasta ylilyönneistä, niin tuli vaan mieleen, että tietosuojalaissahan on määritelty, että mitkä tiedot kuuluu näiden suojattavien tietojen piirissä. Mä en tiedä, millä tarkkuudella tämä on taas sinne kirjoitettu, mutta sehän, tähän koskee lähinnä kai henkilötietojen suojaa. Mutta siinä ei ole määritetty sillä lailla selvästi, että mikä on julkista tietoa, vai onko. Ja tässä olisi semmoinen mielenkiintoinen rajankäinen paikka, että siis aina jossakin laissa pitäisi pystyä asettamaan se raja, missä se kulkee. Onko tietosuojalaki semmoinen vai joku muu menetelmä? Joo. Mä puolustan totuutta, tai ainakin sitä, minkä mä uskon olevan totta. Tämä tietosuojakäsitehän on aika epämääräinen, ja tuossa kun siihen viitattiin, niin tarkoitettiin siis henkilötietolakia. Ja se on nimensä mukaisesti siis oikeastaan ihmisen elämää ja toimintaa kuvaavia merkintöjä, mutta niiden tulkinta on sitten täysin tietosuojavaltuutetun julkisten kannanottojen varassa, ja se tulkinta voi olla hyvinkin laaja. Esimerkiksi kaikki nettiin laitetut valokuvat, joissa esiintyy henkilöitä, on laittomia. Ja niitä on vaikka kuinka paljon. Mä oon itsekin moninkertainen lairikkoja, mulla on www-sivulla niin paljon valokuvia, joista erottaa henkilöitä. Ja kuitenkin tämä ulkona otettuna nämä kuvat, se on julkista tilaa. Että jos lähdetään siihen, että meillä on erikseen tiukasti julkinen tila ja yksityinen tila, niin meneekö sitten siinä kotiovella? Kun nyt esiintyy vaatimuksia ihan lain tasolla, että myös siellä ulkona on itse asiassa yksityistä tilaa, tai että kaikki, mikä siellä tapahtuu, ei olekaan julkista. Niin on näinkin yksinkertainen käsite kuin yksityinen tila, julkinen tila. Sitä on aika vaikea määritellä eksaktisti. No, jaa. Olisi siinä varmaan työtä jollekin, mutta se on niin moniulotteinen kysymys, että ei sitä voi kovin helposti määritellä. Ja Osmo saa kohta sanoa oman määritelmänsä, mutta kun kysyy tästä julkisesta tiedosta, niin sittenhän on taas valtionhallinnossa on lakeja, jotka liittyy tiedon saatavuuteen ja julkisuuteen, ja nyt on avointa dataa ja muuta. Että ehkä se on sitten sitä julkista tietoa, joka ei ole henkilötietoa. Hyvä, kiitos. Ja Osmo, hyvin lyhyesti määrittelet. Joitakin esimerkkejä, mitkä minusta ei ole sitä yksityistä tietoa. Mä nimittäin kohtasin itse tämän ongelman, kun mä oon tätä geenitietoasiaa ollut pohtimassa. Ja siinä on esimerkiksi sellainen kysymys, että saako joku ilmoittaa, jos hän haluaa, niin kuin geenitietonsa julkiseksi. Ja nyt esimerkiksi tietosuojavaltuutettu ja osittain jotkut ihmiset ottanut sitä kantaa, että tavallaan voidaan jopa tätä kyseenalaistaa, koska silloin joku sukulainen, sä kerrot samalla jonkun toisen sukulaisen geeneistä. Ja tässä nyt esimerkiksi on sitten minusta jo alkaa niin kuin tämä tietosuoja-idea mennä aika pitkälle. Mutta tämä on, siis tätä rajankäyntiä varmaan täytyy käydä, siis koko ajan. Ja mä totta kai myönnän sen, että se liittyy sitten näihin suojausmenetelmiin myöskin. Mutta siis mä vähän korostasin vielä sitä, mitä mä tuossa ensimmäisessä puheenvuorossani sanoin. Eli sitä, että sitten toisaalta sä voit hallita sitä nettiä myöskin tietyllä lailla positiivisella tavalla, luovuttamalla sitä tietoa, luovuttamalla tietyllä lailla niin kuin positiivisempaa tietoa itsestäsi. Hyvä, kiitos Osmo. Nyt meillä on täällä pyydetty jo 5 puheenvuoroa, argumenttia 6. Eli nyt vähän aikaa en ota lisää, vaan käymme järjestyksessä nämä kommentit. Eli täällä takarivissä, sanotko nimen? Joo, mä oon Matti Nieminen. Mä oon 45 vuotta ollut politiikassa mukana. Päätösten julkisuuteen ja valmisteluun, niin tuleeko niitä todellisia argumentteja koskaan esille? Ne puetaan semmoiseen muotoon, että yhteishyvän muotoon, että kaikki mahdollisimman suuri joukko ihmisiä hyväksyy. Tällaisten päätösten ja toiminnan takana on aina jotain semmoisia persoonaliunioneita, mihinkään ei pääse kiinni, kun sattumanvaraisesti. Siellä on kiinteistökauppoja, siellä on tontin jalostamisia, siellä on kaikkia erilaista kähmintää. Että tämä kysymys, mitä me tässä nyt pohditaan, niin onko se nyt niin ajankohtainen sitten? Hyvä, kiitos. Me otetaan nyt 3 kommenttia
peräkana ja sitten tulee teidän vastaukset. Täällä on pyydetty, oli sinulla, sinä taisit olla jo. Kauko Piri on täällä akvaariopuolella, koska käytännössä me kaikki voimme olla potentiaalisia akvaarioeläimiä. Tänä päivänä näyttelyeläimiä. Jos olet pikkujulkissa, menet ostamaan jäätelön kioskelta, voit päätyä 7-päivälehteen. Ja jos olet ihan tavallinen tallaaja ja teet jotain hassua, niin sit sä oot YouTubessa videon pätkän myötä. Että tarkkana saa olla, pitää olla ihan normaalisti ja välttää mitään erikoisuuksia. Ja sitten vielä Aleksin kommentti ja sen jälkeen teidän lyhyet vastaukset ja 3 seuraavaa puheenvuoroakin on jo pyydetty. Mun mielestä tästä ei ole tuotu esiin vielä kunnollista akvaarioelämän todellista utopiaa, minkä takia sitä jotkut haluaa ja minkä takia sen akvaarion rakentamiseen laitetaan satoja miljardeja tällä hetkellä, Googlet ja Facebookit ja muut laittaa siihen, minkä takia ne ajattelee, että se on hyvä asia. Eikö se ole se, että sitä nyt on tässä puhuttu tosi paljon vaan sitä, että mitä ikään kuin joko salaisuuksia, joita me voidaan itse nimetä, haluamme pitää salaisuuksina, tai asioita, joita me voidaan ajatella, että me halutaan jotenkin tietoisesti jakaa koko ajan, niin että ne olisi nyt tässä se keissi. Kai se keissi on se, että tämä lupaus siitä, että on olemassa asioita, joita me sekä tietoisesti että vahingossa jaetaan, niin joku kerää niitä siihen tarkoitukseen, että pystyy tarjoamaan meille niin hemmetin hyviä tuotteita, jotka osuu meidän tarpeisiin jatkuvasti, niin me saadaan koko ajan parempaa palvelua sitä kautta. Meidän tarpeille kehitetään jatkuvasti parempia tuotteita, me osutaan aina oikeaan, meidän oma maku pystytään profiloimaan, se pystytään näkemään. Yhteiskunnasta tulee tehokkaampi, me ei osteta enää huonoa tavaraa, jota me heitetään pian roskiin, vaan me käytetään sitä pitempiaikaisesti. Ja tässä mielessä ikään kuin sekä kuluttajan että tuottajan toiminnasta tulee entistä tehokkaampaa. Tätä varten Googlet ja Facebookit kerää meistä sitä dataa, jota me jätetään sekä osittain tietoisesti kertomalla, mistä me tykätään, että rekisteröimällä sitä, että mitä me vaikka kaupasta ostetaan tai nettikaupasta tilataan. Tämä on se, minkä takia nettikirjakaupoista on tullut suosittuja. Mutta sitten toisaalta voidaan ajatella, että ne saman tien myy sen sitten tietenkin jollekin muullekin toimijalle, josta me ei pidetäkään. Mutta että tämä on kuitenkin se akvaarioelämän lupaus mun mielestä. Maailmassa tulee helpompi ja laadukkaampi elää. Ei tarvitse enää kärsiä huonosta palvelusta tai huonosta tuotteesta. Hyvä. Ja nyt hyvin napakka, lyhyt joo, kommentti. Tästä oikeastaan tästä Aleksin jutusta jatkaen, että nythän minusta hirveän tärkeää esimerkiksi, että tiedetään tuotteiden alkuperä, joka liittyy siihen, että me esimerkiksi netissä meillä on tieto siitä, että minkälaisen ketjun kautta joku vaikka Kiinasta saakka on valmistettu joku tuote. Ja tämmöisen pitäisi tietyllä lailla, kun puhutaan tästä rajankäynnistä julkisen ja yksityisen välillä, niin tämän pitäisi kuulua, vaikka se olisi eräänlainen liikesalaisuus, niin sen pitäisi kuulua tälle julkiselle sfäärille. Ja toki sitten, vaikka siinä on tiettyjä ongelmiakin tuossa, mitä tässä tavallaan toisten makujen tunnistamisessa, niin kyllä mä olen sillä lailla Aleksin kanssa samalla kannalla, että se kuitenkin, niin kuin sanotaan, tietyllä lailla voi olla hyvä, mutta siinä on tiettyjä ongelmia myöskin. Mutta ennen kaikkea minusta se, että pitäisi tämä tuotannon avoimuus saada paljon paremmaksi. Hyvä, kiitos. Ja Petteri kommentoi kanssa näitä 3 edellistä tai mitä tahansa. Joo, on ihan samaa mieltä ensinnäkin näistä päätöksenteon motiiveista ja niistä taustoista. Mehän ei välttämättä koskaan tiedetä, mikä siellä oikeasti on takana, miksi juuri tämä asia on noussut julkisuuteen, miksi joku tietty henkilö sitä kannattaa. Mutta sellaisten avaaminen ja purkaminen, niin toki se on tavoite, silloin kun on kyse julkista päätöksenteosta, niin totta kai siihen täytyisi pyrkiä. Ja siinä varmaan internetit ja blogit ja twitterit ja tutkiva journalismi niin kuin auttaa meitä, mutta mä en näe sitä yksityisyyskysymyksenä. Se on ihan yleinen kysymys yhteiskunnan toiminnan kannalta. Mutta sitten tähän jälkimmäiseen, niin oletko sinä sitä mieltä, että tällainen kehitys on hyvä, vai onko se vaan väistämätöntä ja silti huonoa, että Amazon ja Google ja kaikki tietää ja ennakoi meidän toimintamme? Istuuko sä nyt siellä akvaariopuolella sen takia, että sä pidät tätä hyvänä ja haluat itse edistää sitä, vai pidätkö sitä väistämättömänä pahana? Mutta sä istut siellä puolella, jonka mä tulkitsen, että sä pidät tätä akvaariomallia niin kuin toivottavana ja tapahtumana, siis asiana, joka tapahtuu itsestään. Ja mä väitän, että toteutuuko se riippuu meistä, me saatetaan havahtua siihen,
että se kun Google ja Amazon luulee tietävänsä, mitä me halutaan, niin ne ei oikeasti tiedäkään, me saatetaankin haluta jotain muuta. Ja meidän halu ei ole, meidän oma intressi ei ole sama kuin Amazonin intressi. Ja kun ihmiset tämän oivaltaa, nythän vasta aika pieni osa ihmisistä kuitenkin jakaa tietojaan Facebookissa. Moni on sinne kirjautunut, mutta ne on hyvin passiivisia. Hyvin harva on Amazonin asiakas, jos katsotaan koko asukaslukua tästä Suomesta. Niin tämä kehitys ei ole vielä toteutunut, ja meistä itsestä riippuu, tuleeko se toteutumaan. Ja mä väitän, että se ei välttämättä tule, koska ihmiset havahtuu näihin ongelmiin ja huomaa, että paraskaan logiikka, joka näiden suositusten ja robottien takana siellä on, niin ei toimi. Ne antaa ihan päättömiä suosituksia. Mä oon ollut Amazonin asiakkaana 16 vuotta, ja se edelleen suosittelee ihan päättömiä juttuja mulle, vaikka se tietää kaiken mun historian. Mä oon tilannut aika paljon sieltä. Niin se ei vaan toimi. Hyvä, kiitos. Ja nyt meillä on 7 argumenttipuheenvuoroa, 8. Ja nyt me tehdään näin, että otetaan 4 napakkaa argumenttia, kysymystä, kommenttia peräkkäin, ja sitten Petteri tai Osmo voivat kommentoida. Joo, Pekka Rajala. Tämän ajan akvaarion rakentamiselementti on open data, eli avoin tieto. Ja meidän hallituskin on edistänyt sitä omilla päätöksillään viime kuukausien aikana, eli maanmittauslaitoksen aineisto on vapaasti saatavilla, siinä on tulossa todennäköisesti metsäntutkimuslaitoksen aineistot, ilmatieteen laitoksen aineistot, todennäköisesti geologian tutkimuskeskuksen aineistot. Ja yhdistelemällä tätä tietoa pystytään tuottamaan todennäköisesti aivan uutta tietoa. Mä otan nyt esimerkin omalta alaltani, mä olen metsänhoitaja ja mulla on joka miehen oikeus mennä metsään, kenenkä metsään tahansa Suomessa, mutta metsäkeskus, jolla on tiedossaan metsänomistajan metsäsuunnitelma, ei luovuta sitä tietosuojasyöstä. Mutta nyt todennäköisesti noin vuoden kuluttua mä tiedän kenenkä tahansa metsästä enemmän kuin metsänomistaja itse. Niin. Hyvä. Sitten otetaan perään. Eli Johanna Paula Puro. Mistäköhän aloittaisin? Yritän olla mahdollisimman lyhyt sananen. Eli kukaan ei varmasti, tai kovin moni ei varmasti ole sitä mieltä, että niin sanotut pankkiretöstelyt yms pitäisi olla julkisia, mutta mä voin puhua henkilökohtaisesta kokemuksesta. Eli tämän vuoden toukokuussa tuli 10 vuotta täyteen, kun mä oon käynyt oikeusprosesseja ihan henkilökohtaisesti. Eli perustuslaissa on 2 oikeutta, oikeus sananvapauteen ja oikeus yksityisyyden suojaan. Ja perustuslaki ei määrittele näiden oikeuksien välistä suhdetta, eli siinä on kolliisio. Ja tällä hetkellä ollaan Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa, odotetaan, että ottaako he tämän jutun käsittelyyn, mutta mä oon siis istunut oikeussalissa Suomessa, jossa toimituspäälliköt ovat tuomareiden edessä olleet sitä mieltä, että heillä on tämä valta tämän päivän Suomessa päättää, että mitä saa kirjoittaa ja kenestäkin. Eli että he toimituksissa esimerkiksi ja media käy tämän rajanvedon, ja tavallaan se vastuun kantaminen tulee sitten mahdollisten rangaistusten kautta. Mutta se ongelma on siinä, että Suomen tyyppisessä oikeuskäytännössä ne rangaistusten, siis taloudellisten rangaistusten suuruudet on niin pieniä, että riski kannattaa useimmiten ottaa. Eli esimerkiksi tässä samalla puolella on ollut ihminen, joka on joutunut ihan rajoittamaan omaa työntekoaan sen takia, että hänen piti käydä oikeussalissa täsmentämässä, että kenen kanssa hän seurustelee ja kenen kanssa hän on kollega ja kenen kanssa hän on mitäkin. Musta on aika kauhea skenaario. Kiitos. Ja muistaakseni täällä oli etuvasemmalla, joo, tuolla. Otetaan vielä 2 tähän samaan. Koittakaa muistaa nämä kommentit. Joo, Saukkosen Juha edelleen ja Jyväskylästä edelleen. Mun mielestä sotketaan helposti tässä Osmon kauniissa ajatuksessa, pakotetaan jotkut ilmeisesti julkiset toimijat, kaupunginjohtajat, johtavat poliitikot, huippuvirkamiehet olemaan julkisessa tilassa, mutta se ei tarkoita, että he samalla olisivat totuudellisia ollessaan julkisessa tilassa. Eli he valikoisivat hyvin tarkkaan, mitä he sanovat, ja siitä alkaisi valtava joko sensuuri, joku katsoisi, että puhuuko ne totta, puhuuko ne niistä asioista, mitä piti, tai sitten kansa alkaa arvioimaan, että se ei puhu tuosta asiasta mitään, eli siinä on jotain salattavaa. Eli mä veikkaan, että tämmöinen julkisuus olisi kuitenkin valikoivaa, manipuloivaa, ja se johtaisi joko tämmöiseen sensuurikoneistoon tai sitten joukkojen tämmöiseen massasensuuriin, hysteriaan ynnä muuhun, eli tämmöisiin niin kuin ilmiöihin, jotka alkaa elää sitten siellä totuuden ulkopuolella. Et kaunis ajatus, mutta en usko, että toimisi.
Kiitos tästä. Ja nyt vielä Maija-Liisa Viherä sanoo, ja sen jälkeen Petteri ja Osmo voivat kommentoida. Kiitti. Muutamia kohtia tullut mieleen. Yksi on tämä plussakortit ja sen edelleen niiden keräämät tiedot, joita kerätään itse asiassa enemmän kuin ihmiset tietääkään kaikkia. Ja jos siitä ei ainakaan voisi sanoa, niin kuin Aleksi sanoi, että se johtaisi välttämättä parempaa tuotantoa, se antaa vain kilpailuedun. Ja mä en itse käytä niitä koskaan, koska ei niissä kaupoissa ole kuitenkaan niitä tuotteita, mitä mä olisin ostanut. Ja sitten se ohjaa väärään hommaan ja muutenkaan mä en halua, että isoveli tietää jokaisen askeleen. Mikä havaittiin nyt, kun oli tämä, mikähän se, joku virheellinen erä oli, niin kyllähän sieltä olivit, niin löytyi kaikki, jotka oli ostaneet ne, niin kyllä sitten väärissä käsissä saadaan ihmeellistä tietoa ihmisistä. Mutta sitten tämä alkuperä ja se koodi, tämmöinen kulutuskapula oli yksi Taikin projekti, Gradus. Minusta se on hirveän hieno, mun mielestä suorastaan lainsäädännössä-koodissa tai QR-koodissa pitäisi kertoa eettiset, missä ne on tuotettu ja millaisilla arvoilla, ja niihin voisi tuottaa tietoa lisää. Ja sitten viestintäkasvatusta sillä lailla, että tätä osaa käyttää pienetkin yritykset niin, että niiden kanssa mennään tekemään, että voidaan kertoa. Mä olin Ranskassa, niin auton perässä oli QR-koodi ja mä katsoin, niin ne kertoi, missä se on. Se oli semmoinen vihannesauto. Niin tiesin, että mistä se pikku vihannesauto tuli, se ei ollut minkään ketjun auto. Mutta se vasta sitten, kun se on myös pienten hallussa tämä homma. Hyvä, kiitos. Ja nyt napakat argumentit tai vastaukset. Olen hyvin Maijan kanssa samaa mieltä. Ja siis mä olettaisin, että tämä tietyllä lailla tämä tietosuoja, tai siis tämän tyyppinen vapaus, niin se tuo siis nimenomaan pienempiä yrittäjiä, koska niillä ei ole näitä pitkiä toimitusketjuja. Ja tässä mielessä esimerkiksi lähiruoka ja tämän tyyppiset ilman muuta minun käsittääkseni hyötys tästä. Ja voitaisiin joo. Mutta että todella, niin kun, mun täytyy sanoa, että mä pikkusen suhtaudun epäluuloisesti kanssa tähän niin kun, kuluttajien tiedon niin kun, täydelliseen keräämiseen, vaikka sillä on niin kun, puolensa. Siis mä en sano sitä, etteikö siinä ole. Mutta että jonkunlainen, niin kun, ainakin siinä voi miettiä just tätä julkisen ja yksityisen tilan, niin kun, joka nyt on sitten se peruskysymys, mihin sitä viivaa ruvetaan vetämään. No sitten vielä tähän kaupunginjohtajien hommaan. Niin kyllä minusta siinä niin kun, tietysti voi sanoa, että se on tietysti lehdistönkin asia, ikään kuin lähteä sitten, jos näitä tämmöisiä kaunisteltuja puheita kaivelemaan. Mutta siis se, että siellä on eräänlainen niin kuin velvollisuus tehdä totuudenmukaisia. Nythän voi sanoa, että ei ole edes velvollisuutta. Ei ole, siis on, jos jää kiinni, niin okei, se on täysin sallittua. Esimerkiksi yritysten osalta, niin sä voit ihan vapaasti puhua, se kuuluu pelin sääntöihin. Ja nyt jos se edes olisi niin kuin pelin sääntönä ikään kuin kiistetty, niin se kuitenkin niin kuin helpottaisi tätä asetelmaa mun käsittääkseni. No aloitetaan tästä kaupunginjohtajasta. Hänkin on ihminen ja kaupunginjohtajuus on lyhytaikainen virka. Siinä ei kukaan ole koko elämänsä kuninkailla ja kuningattarilla. Ehkä on vähän eri tilanne, kun he on siinä tehtävässä luultavasti kuolemaansa asti. Mutta jonain päivänä kaupunginjohtaja on taas entinen kaupunginjohtaja. Jos hänen täytyy siinä virassa toimiessaan paljastaa koko minuutensa ja kaikki salaisuutensa, vaan sen takia, että nähdään, onko hänen päätöksensä täysin läpinäkyviä ja eettisesti kestäviä, niin mutta siinä näet, että se julkisen tilan ja julkisen roolin määrittely, se ei ole ollenkaan niin helppoa kuin miltä se ensin näyttää. Tässä oli ihan hyvä kommentti liittyen näihin kanta-asiakaskortteihin. Niillä kerätään paljon dataa ja sanotaan, että tämä palvelee sitten asiakkaan etua, katin kontit. Sehän palvelee nimenomaan sen kauppiaan etua ja se johtaa tällaiseen massan ylivaltaan. Se ei johda siihen, että hyllylle tulisi entistä laajempi kirjo erilaisia tuotteita, erilaisia asiakkaita varten, vaan sinne tulee entistä vähemmän. Sinne tulee juuri niitä, jotka myy eniten, koska ne kannattaa panna sinne hyllyyn ja niiden myyntiä kannattaa vahvistaa. Ei niin, että sinne tulisi laajempi sortimentti ja otettaisiin huomioon pienempiä ryhmiä päinvastoin. Niin siinäkin mielessä tämmöinen datan keruu, vaikka se perustellaan sillä, että tämä on teille itsellenne hyväksi, niin katin kontit, se on hyväksi tietenkin sille kauppialle ja se on eri asia. Sitten yrittäjäkin tai pieni yritys, taas on kyse siitä rajanvedosta, että pitääkö ison yrityksen toimia avoimesti, pitääkö pienen yrityksen toimia avoimesti? Mihin vedetään se raja? Ja mun mielestä on hienoa, jos jokainen yrityskin saa itse valita sen avoimuutensa tason
riippuen tilanteesta, kilpailuympäristöstä ja kun asiakkaalla on kuitenkin vapaus valita, niin silloin jokainen yritys joutuu miettimään, mitä mä kerron, miten mä toimin, miten mä avaan omaa toimintaani ja hehän sen parhaiten tietävät, miten se kannattaa tehdä. Avointa dataa mä en nimestään huolimatta näe oikeastaan, että se liittyisi tähän meidän teemaan millään tavalla. Se on nimenomaan dataa. Data ei ole yksityistä eikä salaista. Data on dataa. Ja kun sitä jaetaan avoimesti, niin sehän on raaka-ainetta vaan, jolla tehdään uusia palveluita ja luodaan uusia juttuja. Se on niin kuin rakennuspalikoita. Mä en näe, että se varsinaisesti tähän meidän keskusteluun liittyy millään tavalla. Mä en suoraan sanoen, mä en ihan ymmärtänyt, mihin tämä media- ja oikeustapaus liittyi. Siis voitko vielä vähän täsmentää? Kyse oli siitä, että joku oli joutunut oikeudessa avaamaan henkilökohtaisia asioitaan oikeudenkäynnissä. Joo, sananvapaus ja yksityisyyttä ja ne on ristiriidassa. Joo. Niin, oikeus yksityisyyteen, mutta toisaalta oikeudenkäynnit on julkisia, se on toinen oikeus, ja siinä on tämmöinen kolliisiotilanne. Ja siis sen oikeudenkäynnin yhteydessä vai sen jälkeen mediassa? Niin mediassa. Niin no siinä on juuri kyse tästä rajanvedosta. Mä tiedän omasta kokemuksesta, mä oon istunut kansanoikeussalissa, mä tiedän, että toimittajat todella miettii tapauskohtaisesti, mitä ne saa kertoa, mistä. Se riippuu siitä rikoksesta, se riippuu sen henkilön asemasta ja näitä tosiaan pohditaan. Mutta tämä on juuri tätä rajanvetoa, että missä se kynnys ylittyy mun nähdäkseni tätä ei voida ikinä määritellä lailla. Me voidaan just tätä rajanvetoa tehdä tällaisella yleisellä tasolla ja keskustella yhteiskunnan arvoista ja ihmisten arvoista tällä tasolla, mutta ei sitä voida varmaan koskaan sinne lakiin asti ihan yksittäisenä pykälinä kirjoittaa. Se on häilyvä raja. Joo. No nyt me mennään seuraavaan settiin näitä yleisöjä. Hetkinen, ensin oli Katriina Siivonen. Joo, mä oon tosiaan Katriina Siivonen Turusta ja semmoisen näkökulman haluaisin tähän nyt heittää, että kun tuossa Petteri sanoi avauspuheessaan, että tämä ei ole mitenkään uusi, vaan niin kuin luonnehti vanhaksi asiaksi, niin kuitenkin nämä julkaisut 60-luvulta eteenpäin, niin mä näen, että 60-luvulta eteenpäin on nuori asia. Ja haluaisin pitemmän aikaperspektiivin menneeseen ja sitä kautta myöskin sitten niin kuin mahdollisuuden katsoa pitemmälle tulevaisuuteen ikään kuin aikasidonnaisista arvoista tai pohtia se niin kuin yksityisyyden aikasidonnaisuutta, koska esimerkiksi jos ajattelee näitä sanotaan vaikka kauppoja ja tämmöistä niin kuin kaupunkirakennetta 1900-luvun alussa, niin silloin kauppaliikkeet ja erilaiset tämmöiset pajat, missä on tehty vaikka manufaktuurisesti erilaisia tuotteita, niin siellä on niin kuin perheet ollut siinä läsnä, siinä niissä samoissa tiloissa, missä kauppa tai jotain yritystoimintaa on pidetty, ja se niin kuin yksityisyyden ja julkisen raja on ollut ihan eri. Ja se liittyy tähän vaikeaseen määriteltävyyteen. Ja silloin niin kun se arvo, että miten me puolustetaan yksityisyytenä tässä nyt, niin pitäisi asettaa laajempaan kontekstiin. Ja sit sitä kautta niin kun tulen siihen, että mikä on niin kun se vallitseva arvo. Halutaanko enemmän julkisuutta vai enemmän yksityisyyttä pelkästään, niin siinä kohdassa sitten niin kun asetun tosiaan sen
julkisen kannalle ja luottaisin siihen, että ihmiset ei kuitenkaan halua niitä toisten salaisuuksia nähdä, minkä Petteri sanoi itse. Hyvä, kiitos. Ja Jim Datorkin muistutti, että tosiaan tämä aikakonteksti on hyvin tärkeä, että maatalousyhteiskunnassa maatilalla elettiin, kaikki yksityinen oli julkista. Nyt pyydän hyvin napakoita argumentteja, jotta ehditään nämä 4. No joo, mulla on 5 tosi napakkaa argumenttia. Hei, mä Aleksi Rossi. Tämä yrittää olla nyt järjen ja realismin puheenvuoro. Mä yritän sanoa vahvasti, tulkaa tälle puolelle. Otan muutama esimerkki. 1. Kuka tuli autolla tänne? Jos te tulitte autolla tänne, te olette jäänyt ties kuinka monen kameran ohi, jossa on kuvattu kaiken aikaa teitä yksityisessä tilassa, julkisessa tilassa, webikameroihin niin, että me kaikki, jotka halutaan, voidaan seurata sitä. Ihan sama, oliko sulla siinä vieressä rakastajatar tai ei. 2. Jos sä oot joskus maksanut kaupassa luottokortilla, niin sä annat tietoja, että ainoastaan kauppialle, joka ei saa niitä kerätä, vaan sille isolle suurelle pahalle, joka on vielä ylikansallinen, vie ne tiedot ulos täältä. Jopa ulos EU:sta, jota me ei edä voida millään kontrolloida. 3. Jos sä yrität käyttää tietokonetta kotona, sulla on Windows. Windowsissa on ollut vuodesta 1996 asti muistaakseni NSA:n avaimet, jolla NSA pääsee sille milloin tahansa, jos ne haluaa. Eli se sun salainen oma pikku digikuva ei ole oikeasti kovin salainen. Ja 4. Jos Petteri on joskus käyttänyt Googlea, luulen, että näin on ollut. Jos te olette joskus käyttänyt Googlea, kaikki mitä te sinne koskaan olette kirjoittanut on tallessa. Mä itse kävin viime vuonna poistamassa kaikki, mitä mä olin sinne laittanut. Mä ihan yllätyin, että mä olin tehnyt muistaakseni 9800 hakua viimeisen 11 vuoden aikana. Siellä on tosiaan yli 11 vuoden ajalta kaikki haut. Ja vielä viime vuoteen asti ne ei ollut edes sun yksityisiä. Kaikki samassa taloyhtiössä olevat nörtit tiesi, mitä sä oot hakenut. Vasta viime vuonna se meni se HTTPS:n taakse. Jos te haluatte tietää, mitä Petteri on joskus hakenut, niin kysykää yksi hakusana, ja sen jälkeen Googlelta alkaa kertoa ja vuotaa sitä Petterin hakutietoa. Ja jos te haluatte olla realistisia, te elätte jo nyt akvaarioelämää. Tulkaa tälle puolelle, aletaan tekemään tästä turvallisempaa. Kiitos. Kiitos, ja sitten Juho Ruotsalainen. Nyt on 3 kommenttia, ja sitten tulee loppusummeeraukset. Joo, mä oon tosiaan Juho Ruotsalainen ja mulla olisi 2 oikeastaan kommenttia, joita on vähän sivuuttukin tässä. Ensinnäkin just tämä ajatus, että siis eihän tämä niinku yksityisyys ole mitenkään uusi asia, vaan se on nimenomaan niinku syntynyt vasta teollistumisen myötä tämä niinku nykyinen käsitys yksityisyydestä. Ja sitten toinen kommentti, siis se, että koko tai siis jaottelu, tiukka jaottelu on niinku yksityisen ja julkisen, on tietenkin niinku täysin teenäinen, koska hän niinku, se on itsestään selvä, että ihmiset haluaa, että heillä on salaisuuksia ja luultavasti tulevat sukupolvet niin kuin vielä vahvemmin vaalistamaan yksityisyyttään ja on valmiita, jos nyt vaikka joku Amazon tai Google alkaa käyttää tietoja väärin, niin sitten ihan taatusti nousee netissä valtava meteli. Mutta sitten kuitenkin toisaalta sit samaan aikaan, kun vaalitaan sitä yksityisyyttä, niin ollaan niin kuin, jaetaan asioita niin kuin julkisuuteen, jotka aikaisemmin kuului itsestään selvästi niin kuin yksityisen piiriin. Ja tämä liittyy myös siihen, että koko julkinen tila on muuttunut siinä mielessä, että se niin kuin, esimerkiksi se ei ole sillä tavalla yhdenmukaistavaa kuin mitä se oli vielä niin kuin parikymmentä vuotta sitten. Kiitos Juho. Sitten vielä lyhyesti Matti Leskinen. 10-15 vuotta sitten knowledge management-termi tuli muotiin ja nyt siitä ei paljon puhuta. Ja silloin mä olin jossakin seminaarissa, englantilainen puhuja sanoi, että sharing is selfish, eli siis tiedon jakaminen on itsekästä. Ja Osmo hiukan puuttui samantyyppiseen asiaan. Hän perusteli sitä niin, että jos sä panttaa sen tiedon itsellesi, niin se ei kehity. Mutta jos sä pistät sen julki, niin siitä tulee argumentointia, keskustelua ja se paranee kaiken aikaa. Ja sitten vielä viimeinen yleisökommenttikysymys, Kaukopiri. Kaukopiri, mä olen lievästi tässä akvaariopuolella, koska uskon sosiaalisen kognition nopean kehittymiseen ja myöskin avoimen koodin vs. suljettu koodi. Linux vastaan Windows. Päästiin nyt Petterin omimmalle osaamisalueelle. Hyvä, ja nyt pyydän Petteriä ja Osmoa lyhyesti summeeraamaan ja synteesiä tekemään. Ja nyt, nyt vielä voi siis vaihtaa paikkaa.
Petteri, ole hyvä. Niin, kyllä se kyläyhteisö ennen, sehän oli sen ajan Facebook. Siinä vaan oli paljon vähemmän käyttäjiä ja siellä ei ollut kenelläkään salaisuuksia. Tavallaan Facebookissakaan ei ole siis mitään uutta, nyt vaan se tapa, jolla tämä kyläyhteisö toimii ja sen maantieteellinen ulottuvuus on ihan toinen. Mutta toisaalta nyt ihmisellä on ensimmäistä kertaa teknologian ansiosta mahdollisuus pitää asioita yksityisenä. Ennenhän ne kaikki näkyy kaikille, väistämättä vuotivat. Ja mä luulen, että tämä yksityisyyden trendi tulee kuitenkin jatkossakin säilymään vahvana. Ei kaikki jaa edes siellä Facebookissa yhtään mitään. Facebookin siis innostus Facebookia kohtaan on koko ajan laskussa. Pörssikurssi on alle puolet siitä, mitä se oli keväällä. Ei, tämä Facebook ei ole viimeinen sana vielä tässä ihmisten nettikäyttäytymisessä missään tapauksessa. Nämä NSA-avaimet ja muut mä voin jättää kyllä ihan omaan arvooni, niin niillä ei tässä argumentoinnissa varmaan ole paljon painoarvoa. Mutta se, mikä tässä varmaan on tullut esille, on se, minkä mä jo alussa sanoin, että siis kyse on vasta rajanvedosta, mikä on yksityistä, mikä on julkista. Sen määrittely on nykyään aika vaikeaa. Ja on ihan selvää, että tämmöistä julkisen päätöksenteon, julkiseen hyvään liittyvät asiat, niiden täytyy olla siis mahdollisimman pitkälle julkisia ja yksityisten ihmisten asioiden sitten taas yksityisiä. Kyse on vaan siitä, miten se raja tässä määritellään, miten se vedetään. Ja ei näissä varmaan semmoista lopullista viisautta meillä kummallakaan ole. Sitten on toinen jakoviiva on vielä se, että kuinka moni teistä nyt siellä akvaariopuolueessa istuvista pitää tätä hyvänä tai tavoiteltavana. Ja kuinka moni katsoo, että se on vaan toteutunut fakta tähän asti. Että me voidaan jatkossa itse vaikuttaa. Ei tämä ole mikään luonnonlaki, että tämä menisi tiettyyn suuntaan, vaan ihmiset itsehän tämän päättää. Ja silloin meidän tahdolla on vaikutusta. Nyt me ollaan kuvitella, että tämä tapahtuu vain automaattisesti, eikä meillä ole mitään sanottavaa. Ei se pidä paikkaansa. Me eletään markkinataloudessa suuremmassa kuin koskaan ennen. Ja se, mitä ihmiset oikeasti haluaa K-kauppialta tai Googlelta tai Facebookilta, se toteutuu. Ja sen takia katso, kenen joukossa istut. Hyvä, kiitos. Ja Osmo lyhyesti summeeraa. Joo, eli minusta tämä on... Me ollaan tässä asiassa harvinaisen samaa mieltä, että tämä rajanvetokysymys on tärkeä. Ja voisi sanoa, että se on nyt ehkä semmoinen eräänlainen synteesi, että pitäisi todella pystyä niin kuin paremmin hahmottamaan, mikä pitäisi olla kummallakin puolella sitä rajaa. Ja totta kai se niin kuin on niitä rajatapauksia, joissa sitten todella aidosti voi sanoa, että arvot ratkaisee. Mutta että on paljon asioita, niin kuin nyt esimerkiksi tämä tuote-asia, että me tiedetään se tuotteen niin kuin historia ja mistä se on tullut, jossa minusta on niin kuin tärkeää. Että sen sijaan mun täytyy sanoa, että toi Aleksin argumentti, niin mun täytyy pikkusen olla siihen epäileväinen tähän, että kaikki tietää. Niin kuin. Mutta siinä tulee tämä realismi tietysti, että me kuitenkin joudutaan elämään aivan ilmeisesti aika pitkään siinä maailmassa, joka on tahtomattammekin avoin. Joka oli oikeastaan se mun, kun mä otin sen oman edun asian niin kuin esille, että juuri, että kuinka sä esimerkiksi hallitset sitä internettikuvaasi. Niin joka tapauksessa tässä nykyoloissa niin semmoinen avoimuus on niin kuin strategiana parempi kuin se, että sä yrität ikään kuin puolustaa ja ikään kuin estää, ettei toiset pääse sinusta kirjoittamaan. Hyvä. Petteri vielä. Tästä olen ehdottomasti samaa mieltä. Mä olen itse puhunut oman nettihistorian hallitsemisesta. Se, että meistä on tietoja netissä, se on vääjäämätöntä. Mutta se, minkälaisia ne tiedot on, siihen me voidaan vaikuttaa. Ja ne oma nettihistoria, kun se on pitkältä ajalta, se on ainoa, jota ei voi väärentää. Se on tulevaisuudessa meidän paras asetti, paras arvo, mitä meillä on tuolla nettimaailmassa. Hyvä. Mahtavat kiitokset Petterille ja Osmolle ja teille kaikille osallistumisesta. Aplodit.